Tänään on sitten vähän toisenlainen teroitus tiedossa. Tämä veitsihän on todella monelle tuttu. Senhän tunnistaa tuosta mielenkiintoisesta muodosta kahvan ja tuon veitsenterän kohdalla. Eli nyt ei puhuta mistään keittiöveitsestä, vaan ihan ruokailuvälineestä. Eli tähän on Hackmannin Sorsakosken veitsi, jota valmistettiin jonnekin 70-luvun alkuun saakka. Eli tämähän löytyy monesta tuvasta, pirtistä, mökistä. Eli näitähän on ympäri Suomea ja vähän varmaan kauempanakin käytössä. Mielenkiintoista on, että mulla ei ollut tullut edes pieneen mieleenkään tällaista lähteä terottamaan, mutta kun täällä nyt on jo muutama asiakas käynyt ja terotuttanut tämän ja kertonut, että se on todella hyvän tuntusta metallia, niin minäpä sitten lähdin kokeilemaan, eli nappasin tuossa viime mökkireissulla mökiltä tällaisen mukaan ja kokeillaan, minkälainen tämä on. Suurimmassa osassa taitaa näissä Sorsakosken veitsissä olla tämä tämmöinen oma leima, josta sen tunnistaa. Tästä muotokielestähän se on enemmän niin kuin tunnettu. Mullehan tuli myyntiin muutama viikko sitten jälleen nämä Nanivan entisellä nimellä Traditional Stone-sarjan kivet, nykyään kulkee nimellä Standard. Eli näitähän on kaksi hiukan eri koostumuksella olevaa sarjaa. Ja näissä mun kivissäni löytyy tämä Aratokivi, eli 220. Sitten löytyy tämä Tonnikivi. Ja tämän lisäksi löytyy sitten tämä todella paljon mainetta niittänyt Green Brick of Joy. Tämä on se kivi, jota Japanin markkinoilla myydään paksuna ja jota minäkin möin loppuun sen erään, minkä minä sain. Ja tämä kivi on varmaan se, mitä kaikista eniten tässä sarjassa juuri odotan. Eli tästähän kulkee monenlaisia väittämiä. Toiset sanoo, että se on liian pehmeä, mutamainen. Mutta kaikissa niissä testeissä, missä mä oon tätä kiveä käyttänyt, niin mä oon saanut hallittua sen veden määrän niin, että se ei missään tapauksessa muutu sitten ylipehmeäksi. Sarjassa on sitten vielä tämä 4-tonninen kivi. Niin katsotaan, mitä kiviä mä tässä nyt käytän. Mähän arvasin, että tämän Sorsakosken veitsen kanssa nyt ei kannata tuota 220 lähteä käyttää, että eiköhän se niin kuin lähde tuolla tonnikivellä niin kuin teräväksi. Ja nämähän on tämmöisiä semiuppokasteltavia kiviä, mutta saat pitää näitä ihan niin kauan tuolla vesialtaassa kuin haluat. Mä pidin noin 5 minuuttia, sitten lisäsin vähän vettä ja mä sain niin kuin todella hyvät lopputuloksen. Tämä kivihän on siis tolkuttoman mukavan tuntunen loppujen lopuksi, niin kuin moni tämän tyylinen kivi. Tätä voisi hyvin verrata vaikka Serax 10-10-kiveen, samantyyppinen, antaa todella hyvän vasteen. Ja sitten tästä terästä, mitä mä tuossa terotan, niin täytyy sanoa, että siis on se hämmästyttävää, että oliko todellakin ennen vanhaan kaikki paremmin. No, ainakin nämä veitsin terät on parempia. Eli tähän on ihan reippaasti parempi terä kuin tämän päivän perusmarketin Fiskarsin keittiöveitsissä. Eli tuo metalli on älyttömän helppo saada teräväksi. Kun mä olin tehnyt tuolla tonnilla peruskulmat kuntoon operaation, ja tässä kun tämä veitsen kärki on tuollainen pyöreä, niin mä yritin saada käytännössä sen nousemaan tuon terävän osan niin kuin riittävän ylös, että tällä on helppo leikata sitten vaikka sipulia. Eli mä siirryn tonnikivestä sitten tähän vihreiseen kiveen, joka on 2-tonninen. Tämä on mielenkiintoinen kivi. Tällä saa siis todella nopeasti kiiltoa aikaiseksi ja poistaa kyllä alla olevat jäljet. Että mun mielestä ainakin tähän metalliin, mitä ikinä metallia tämä onkaan, toimi todella hyvin. Ja sitten mä siirryn lopuksi tähän 4-tonnin, vedin sitten muutamia vetoja tällä. Eli todella mukavan tuntunen tämä standard 4-tonninen varmasti toimii useamman metallin kanssa. Mä oon tätä nyt testaillut kyllä ihan laidasta laitaan. Mä terotin juuri äsken tuossa aamulla yhden Marttiinin puukon. Todella näppärästi toimi. Siinä mä lähdin liikkeelle ihan 220-sestä, menin tonniin ja käytin 2-tonnista. Ja oon kyllä tosi tyytyväinen tähän sarjaan. Ja sitten voitaisiin stropata tästä vielä tämä veitsi. Eli mullahan on tässä tämä Luxorin vihreä pasta, joka antaa sen maks 8000 karkeudeksi. Ja tällä mä saan kyllä tähän näin niin kuin sen lopullisen viimeistelyn tähän. On tämä niin kuin
alkutilanteeseen verrattuna, kun tämä terä oli käytännössä ihan pyöreä, eli ei ole varmasti koskaan terotettu tätä sen oston jälkeen. Tämä veitsi on tullut meidän mökille 70-luvun alussa tehdyn kaupan jäljiltä, eli tämä on sieltä 50-60-luvulta tämä kyseinen yksilö. No niin, katsotaan mitä tämä leikkaa. Eli ihan perus paperin silppuaminen onnistuu kyllä. Eli ihan kivasti menee. Eli kannattaapa tutustua, että mitä siellä keittiölaatikoissa on. Että näistä saa ihan näppäriä välineitä, kun pikkusen niille näyttää hiomakiveä. Kiitos. Jatketaan tästä seuraavaan projektiin. Moi!